Hei, minun nimeni on Mahmud, Haidar Mahmud. Olen kotoisin Bangladesista. Minulla on 3 vuotta työkokemusta frontend kehittäjänä. Suomessa olen ollut kieliharjoittelussa Fidassa ja sitten työharjoittelussa Omnian opettajan apulaisena. Mielestäni minun vahvuuteni ovat motivaatio, oppimishalu ja kärsivällisyys. Osaan ratkaista ongelmia. Minä voin työskennellä yksin ja myös tiimissä. Minulla on hyvät englannin kielen taidot ja kehittävä suomen kielen taito, jonka haluan vahvistaa opinnoissa. Minä haluan oppia enemmän teknisistä tukipalvelusta, kyberturvallisuudesta ja pilvipalveluista, kuten Azure, Google Cloud ja AWS. Nämä aiheet ovat minulle tärkeitä, koska ne antavat mahdollisuuden työllistyä monipuolisesti etelällä. Uskon, että tämä koulutus taitotalossa auttaa minua löytämään töitä ja rakentamaan uran etelällä Suomessa. Kiitos.